Pitääks golfi olla niin hemmetin vakava? Me voisi ottaa vähän rennommin. Niin, jos tekis semmosen kisan, missä pelataan tosissaan, mutta kikkaillaan vähän sen väliin. Se on hyvä ihmis. Tervetuloa. Kiitos. Tää on ainut paikka, missä Raine on julkis. Se on se tapahtuma. Tää on nättiä, helppoa ja kivaa. Tässä on vaan pomminvarma voittaja. Tervetuloa kaikille lämpimästi On se golfi. Aika hyvä, mutta loppuasentoinen mennä kaataa. Vähän yritimme tuon kuvauksen takia. Missä on se yksi hiihtäjä? Iivo! Tervetuloa Välle 16. Voimatelit Väylä. Pistä mua tästä onnen täyttämästä elämästä. Enkeleitä, onko heitä? Mitä minä now? Squad more. With the rebel yell. Four. No tididi ja tervetuloa Cleanin autokäsittelyn väylälle. Mä voin sanoa, että täällä käsitellään autoja, täällä käsitellään peliä ja hyvää meininkiä. Ottakaa ihan pieniä. Kyllä hölliä, täytyy ymmärtää se, että vaikka peli ei kulje, niin se mikä toimittaa on Cleanin autokäsittely. Ei ole komittimaa! Me haluttiin, että tässä on kaikki vuodenajat 4 tunnin aikana. Kohta tulee isompi ukkonen. Ja nyt vähän lopuksi lunta. Lopuksi tulee pikkusen lunta. Nauttikaa. Oikein mukava kuulostaa. Miltä tää tuntuu? Onks liian kovaa? Sano vaan jos... Anna mennä. Kilpailujohtaja. Mitkä fiilikset? Parhaat. Vai ei mene pöydäkoukkui. Yeah! Pitäkää Cleanin meininki, kato! Tinttiliili. Iso käsi pallo ilmaan, mukavia jätkiä. Ei tarvitse tulla tulkaa ensi vuonna vestiin. Kiitos. On se golf. Se on parasta.